alle 17-vuotiaiden maajoukkueella Vierumäen leirillä on perjantaina ohjelmassa tai painopisteenä puolustuspelaaminen ja puolustuspelitaidot. A-maajoukkueen päävalmentaja Jukka Jalonen kävi tänään eli torstaina pelaajien kanssa hieman läpi sitä, että millainen on täydellinen jääkiekkoilija ja minkälaisia ominaisuuksia siihen tarvitaan. U17-maajoukkueen puolustaja Otto Heinonen, mitkä on sun mielestä puolustajan tärkeimmät puolustuspelitaidot? No, yksi vastaan yksi puolustaminen, että kaveri ei tuu ohi ja box out peliä, että ei pääse kulmistakaan nousemaan maalille ja pitää mailan pois maalineessa. Joo. Mites arvioisit itseäsi? Pelaajan yksi tärkeitä ominaisuuksia on sellainen itsearviointi. Mitkä näistä ominaisuuksista sulla on tällä hetkellä niin kuin hyvässä vaiheessa ja mitä pitäisi erityisesti kehittää? No, boxouttia voisi kehittää vähän ja sitten yksi vastaan yksi puolustaminen, että kaveri ei tuu ohi, niin se voisi olla sitten vahvuus. Okei. No, millä mielellä kuuntelit Jalosen Jukan sanomaa ja mitä sulle jäi siitä erityisesti mieleen? No, ihan kiva oli, että se tuli tänne kertoilemaan ja että toi urheilijan elämään pitää keskittyä. Millaista on urheilijan elämä? No, pitää keskittyä kaikkeen, mitä tekee jään ulkopuolellakin, että paljon on valintoja täynnä. Kiitos Otto. Kiitos.